No niin, huomenta päivää vaan kaikille linjojen päähän. Taas olisi M365 asiaa luvassa. Täystunti, sanotaan vaikka näin. Niinpä on. Kovasti on taas tapahtunut Microsoft-rintamalla, niin kohta sukelletaan niihin uutuuksiin, mitä tässä on joulu-, tammi-, helmikuun aikana tullut. Kyllä, tuntuu siltä, että tuolla ei ole mikään pyhä tuolla Piilaaksossa, että me kun pidetään joululomia tai jotain muuta hengähdetään, niin siellä vaan asiat etenee aina. Ja sama homma kesälläkin, että tuntuu, että kesällä on ihan yhtä paljon aina asiaa. Hyvä, kello 9.00 numero linjoilla nousee, mutta mennään varmaan eteenpäin tästä näin. Eli hei, hyvää huomenta vaan kaikille. Tervetuloa tähän Advanian M365 Keep on Track webinaariin. Ja tänään meillä on monenlaista asiaa luvassa. Toki ollaan jouduttu taas vähän priorisoimaan asioita, mutta ei varmaan tule kenellekään yllätyksenä se, että aloitetaan suoraan näillä tekoäly, tukiäly eli Copilot-asioilla. Sitten sen jälkeen Teamsiin on tullut kanssa myös uusia asioita. Niistä meillä on kollegani kertomassa. Ja sitten sen jälkeen hypätäänkin tähän uuteen eteenpäin kehittyneeseen Microsoft Placesiin. Pieni kertoo siitä, että mikä se on, mitä sillä voi tehdä niin minkälaisia asioita se mahdollistaa jo tänään, saati sitten huomenna. Sitten sen jälkeen SharePointiinkin on tullut yllättäviä uudistuksia. Sanotaan näin, että korvat hörölle viimeistään tuossa kohtaa, jos teillä on SharePoint käytössä, koska tämä voi olla semmoinen Pandoran lipas, kun tämä avataan tämä asia sitten kaikille käyttäjille. Ja sitten mä oon nyt luvannut heittää itseni likoon ja näyttää sen, että miltä näyttää Jussi Sivonen ja agentsit, eli Copilot-agentit, mitä niillä voi oikeasti tehdä jo tänä päivänä, koska niillä pystyy oikeasti saamaan yllättävän mielenkiintoisia apukavereita aikaan, hyvin ketterästi. Ja sitten kaikki muu, mitä M365 maailmasta nyt irtosi ja mahtui tuonne meidän tauluille, ruuduille, niin käydään niitäkin asioita läpi. Mutta sanoisin näin, että meillä ei ole nyt niin täyteen topattu tai niin paniikinomainen aikataulutus tähän tämän päivän webinaariin, vai miltä sinusta tuntuu, Maija-Reetta? Paljon on asiaa, mutta kerrotaan niistä ne hyvät ja ehkä huonotkin puolet. Okei, joo. Aina kolikolla kääntöpuolensa, kyllä. Ja tosiaankin tänään tarinaa kertomassa on jahas, tehdään tempas 2 kalvoa eteenpäin. Ja mulla on joku mielenkiintoinen, että menen eteenpäin automaattisesti tuossa. No okei, no ei välitetä siitä. niin tai esitysteknisiä juttuja, mutta tosiaankin mun lisäksi täällä on nyt linjoilla meidän tiimistä M365 Consulting Maija-Reetta. Kerro lyhyesti, mikä niistä tämän päivän jutuista on ehkä sua kaikista eniten kiinnostavin tai jännittäviä asia, mitä aiotaan tänään kertoa? No tänään kiinnostaa kyllä Teamsin kaikki käyttöliittymän parannukset, mikä vaan työarkea ja sujuvoittaa ja helpottaa, niin niistä innolla kerron. Ja totta kai sitten tuo SharePoint, jonka kanssa itsekin melkein päivittäin pyörin, niin sieltä sitten herkkupala tulossa. Näinpä, joo. Mutta hei, aloitetaan tämä päivä tai tämä aamu pienellä yleisön aktivoinnilla, eli kysely. Ja tarkoituksena olisi kysyä nyt ihan sellaisella yleisellä tasolla, että meillä on erilaisia teemoja ja ajatuksia, minkä parissa me esimerkiksi työskennellään meidän omien asiakasorganisaatioiden kanssa. Mikä näistä, jos yksi pitäisi valita, huomaatteko ilkeästi vain yhden niistä voi valita noista vaihtoehdoista, mikä näistä auttaisi teidän organisaatiota tai kenties teidän tiimiä tai sinua itseäsi kaikista eniten, jos asiat olisi pikkusen paremmalla mallilla? Mun mielestä kaikki on tärkeitä. Tämä on hirveä valinta sanoa, että valitsen noista vain yksi. Tässä heti aamukahvin lomassa aivot vähän ruksuttamaan, että jos pitäisi valita vain yksi asia taikasauvalla paremmaksi taikoa, niin mitä näistä ajattelisitte? Toivottavasti kaikki on siellä hereillä tässä vaiheessa aamua. Joo, ja numero nousee tuolla linjoilla kanssa tasaisesti, eli jos hyppäsitte nyt linjoille, niin me aloitettiin tällaisella kevyellä kysymyksellä, että mikä näistä olisi kaikista paras juttu, jos olisi edes napsun verran teidän organisaatiossa paremmalla tolalla. Siinä ei ole nyt valitettavasti vaihtoehtoa, kun meillä on vain 5 vaihtoehtoa mahdollisuus laittaa tuohon, että hei, kaikki on kunnossa, että ei mitään, no hätää. Valitkaa sitten se, mikä voisi olla vielä paremmalla tolalla. Okei.
Mitä luulet, Maija, että mikä noista niin kuin kerää eniten ääniä? Okei, we have the results. Joo, kyllä mä olisin kanssa sanonut, että tuo ymmärrystä varmaan kaikesta on aina pikkusen kiva lisätä, mutta ajattelisin, että tässä ajassa tekoälyominaisuudet olisi ollut ykkösenä, koska aika moni vielä siinä on aloittelemassa sitä tekoälymatkaa ja miten niin kun pystytään sitä työpäivää tehostamaan ja sujuvoittamaan tekoälyn avulla. Mutta digityö, sitähän kun me teemme tässä läppärin ääressä, suuri osa varmaan kuulijoistakin, niin sen sujuvoittaminen, niin tykkään kyllä. Kyllä. Ja sanotaan, että jokaista noita aihealueita tänään tullaan koskettamaan, jos ei suoraan, niin vähintään epäsuorasti. Niiltä osin, mitä nyt tunnissa keretään, mutta mikä ikinä näistä asioista nyt sitten teitä mahdollisesti kiinnostaa, niin muistakaa se, että Admania Finland on tosiaankin tämmöinen niin sanotusti kokonaisvaltainen IT-kumppani. Me ei tehdä pelkästään M365-asioita tai SharePointia tai Teamsia tai Copilotia, vaan meillähän on yli 300 kollegaa täällä näin, ketkä tekee kyllä ihan laidasta laitaan näiden ATK-asioiden parissa töitä meidän asiakkaiden kanssa, joista minä ja meidän niin kuin työtä tekevät M365, me tiedetään vain murto-osa, mutta onneksi meillä on hyvät osaavat kollegat. All right, hyvä. Sieltä tuli ihan mielenkiintoinen tilanne, eli vähän kaikkea, kiitos. No, saatte sitä, mitä niin haluatte. Eli mennään eteenpäin ensimmäiseen aiheeseen, joka on nyt sitten nimenomaan tämä Copilot. Ja ihan ensimmäisenä, right off the bat, mä haluan tehdä yhden asian selväksi, joka itseäni esimerkiksi hämmensi joululomilta palattua, niin että mikä tämä nyt on tämä Microsoft 365 Copilot Chat verrattuna Microsoft 365 Copilot, koska ne on kaksi eri asiaa. Eli ihan lyhyesti tiivistän tämän asian. Copilot Chat on edelleen se sama vanha NS-kaupan päälle tuleva tekoälykyvykkyys, jolla oli välillä nimi Business Chat tai välillä nimi Bing Chat for Enterprise ja mitä siitä oli, Copilotin Edge. Se sama asia on edelleen, mutta se on nyt nimetty tällä kertaa Copilot Chatiksi tälle lyhyesti kavereiden kesken. Eli se todennäköisesti teiltä löytyy jo kaikilta käyttäjiltä tänä päivänä. Ja mä näytän teille kyvykkyyksiä siitä, mitä se pystyy tekemään, koska sekin on kypsynyt ja kehittynyt tässä viime kuukausina. Käytännössä siis sillä voi generoida vastauksia joko web-sisällön perusteella, niin kuin nämä yleisesti generatiiviset tekoälyt, chat GPT ynnä muut pystyy tekemään, tai sille voi nykyään ladata myös oman tiedoston chattiin. Katsotaan sitä nimenomaan ihan demon kautta. Ja mistä se löytyy? No, nykyään se löytyy ennen kaikkea tuosta uudesta niin osoitteesta, jolla on siis monta osoitetta, mutta se löytyy ihan kaikilta käyttäjiltä käytännössä myös sieltä Teamsista ja esimerkiksi Outlookista. Eli se käyttökokemus on yhteinen, mutta ei niin laaja kuin tuossa toisessa Copilotissa. Ja niin kuin tuossa todettiin, niin pääasiassa siis verkkosisältöä ja itse lataamisen tiedostoja voi käyttää tietolähteinä. Ja tietosuojassa on hyvä huomata, että se on yritystason tietosuoja, mitään ei vuodeta niin minnekään ulkopuolelle, mutta huomioitava se, että kun se käyttää sitä Bing-hakumoottoria, niin en itse lähtisi sinne välttämättä mitään luottamuksellista tietoa niihin prompteihin kirjoittamaan, koska se sitten niiden promptien perusteella tekee esimerkiksi verkkohakuja ynnä muuta, niin tämä kannattaa aina huomioida. Alright, eli tämä maksaa 0 € noiden normilisenssien tai tilauksien päälle. Ja sitten taas tämä herra Copilot, eli tämähän nyt on nimenomaan maksullinen lisäosa $30 per käyttäjä per kuukausi, miten se sitten ikinä konvertoituukaan meidän euroihin, mutta se on huomioitava, että se on nimenomaan tämä erillinen Copilot, mistä on puhuttu jo niin toista vuotta. Ja siinähän on kaikki nämä ominaisuudet, mitä on Copilot chatissakin, mutta sitten se löytyy sieltä Outlookista, Teamsista, Wordista, Excelistä ja kaikista näistä käyttöliittymää, ja se osaa käyttää niitä niin sujuvasti. Mä en sano, että yhtenä kokonaisuutena, mutta se löytyy sujuvana yhteneväisenä käyttökokemuksena näistä eri sovelluksista. Se on se Copilot-nappula, mikä löytyy yleensä sieltä oikeasta ylänurkasta. Ja tietolähteenähän suurin ero on se, että se pystyy hyödyntämään sitä teidän M365-pilvessä olevaa tietoa, oli se sitten sähköpostilaatikoissa, Teams-keskusteluissa, OneDrive tai SharePoint-tiedostoissa, niin se rouhasee sieltä sitä dataa automaattisesti ja edelleen tietoturvallisesti, eli kaikki nämä M365-ympäristön tietosuojauselementit on siellä käytössä. Toki pitää huomioida se, jos meillä on siellä sitten jotain agenttikohtaisia poikkeuksia, koska nehän nyt voi hakea sitten jostain muualtakin. Supernopea esimerkki siitä, miten tämä toimii. Jos mä nyt en demoa tätä, otin vain pari kuvankauppausta, tämä on niin simppeli juttu. Jos mä kysyn ilman Copilot
M365 Copilot-lisenssiä sitä, että hei, löydät sä tiedostoja mun OneDrivelta, niin vastaus on valitettavasti, että ei onnistu, en pysty tekemään sitä, mutta kokeilepas tällaisia temppuja. Alright, simple enough. Sitten jos mä kysyn sitä nimenomaan Copilot-lisenssoituna käyttäjänä, ja se isoin merkittävä eroava tekijä on täällä on tämmöinen slideri, työ ja verkko, work and web, millä sen heti tunnistaa, että hei, nyt mulla on enemmän natsuja täällä näin. Siltä kun kysyy sama asia, niin hei, totta kai mä löydän matskuja sulle, ja tuossa on sieltä, täältä ja tuolta noin erilaisia sisältöjä. Se hakee intranettisivuilta tai OneDrivesta tai SharePointista sujuvasti näitä erilaisia asioita. Eli toi on se isoin erottava tekijä näiden kahden käyttökokemuksen erolla. Alright. Sitten näytetään superpikkaa demo siitä, miten tuo toimii tuo Ilmais Copilot. Eli mulla tässä nyt on käyttäjä. Otetaan pieni zoomi vaikka tuohon, no eipä siitä näköjään apua. Mä haluan tällä käyttäjällä tehdä sillä tavalla, että mä haluan nyt hyödyntää tiedostoa, joka multa löytyy. Voisiko tehdä minulle kaavio tästä isosta Excelistä, mikä mulle on? Tuolla on tuommoinen Add a File-nappula. Ja sitten tuossa mulla on tuommoinen markkinointikampanja dataa sisältävä tiedosto, ja mä pystyn sen lähettämään sille, ja ruksutin. Nyt sitten, jos demo-jumalat ovat puolellamme, niin sieltä pitäisi pyörähtää jonkinlainen kaavio, Excel-mäinen kaavio, mutta kuvana, se ei ole mikään Excel tai tämmöinen niin interaktiivinen elementti, mikä sieltä syntyy, niin siitä kyseisestä datasta tuolla niin kyseisellä promptilla. Eli hyvin yleistasoinen juttu, mutta niin kuin näkyy, niin jotain järkevää se sieltä generoi. Ja tätä pystyisi nyt sitten back and forth jumppaamaan tämän kanssa ja se muistaa sen tiedoston. Mutta me huomattiin se, että tämä on niin kuin todella lyhytkestoinen tämä ikä. Eli tietosuojan takia se poistaa tämän tiedoston muististaan. Mä väittäisin vuorokauden jälkeen. En ole ihan varma, mikä on se eksakti numero, mutta että, kun tässä näin kokeilin pari päivää sitten, että hei, sama juttu, ja sitten mä kysyin seuraavana päivänä tai reilun vuorokauden jälkeen, että hei, teepäs kaaviosta pikkusen erivärinen, niin se ei löytänyt enää sitä tiedostoa. Eli tietosuoja näyttäisi olevan näiden tiedostojen jemmaamisen suhteen aika niin kuin napakka. Ei jää ylimääräiseksi pyörimään tuo tiedosto tuonne noin. Uusi ominaisuus, suosittelen kokeilemaan sitä, että tuolla Ilmais Copilot chatilla voi myös tällä tavalla jumpata tiedostoja. Alright. Mitäs kaikkea muuta uutta ja kivaa sieltä Copilotista löytyy? Nyt hypätään valtasin sinne maksulliselle puolelle. Eli yksi asia, mikä sieltä löytyy, mistä itse olen niin ajatellut, että hei, nämähän mun tekemät promptit, mitkä toimii, nämä vähän niin kuin mun omaisuutta. Mä mustasukkaisesti omin niitä, eikä kerro edes työkaverille, miten nämä toimii. Katin kontit. Nyt on entistä helpompaa jakaa niitä hyviä prompteja tuon prompt libraryn kautta. Eli sieltä löytyy tuo näytä kehotteet, show prompts, nappi, ja siellä on sitten noi your promptit, jonka kautta tuolta nappia painamalla sä pystyt jakamaan sen sun promptin suoraan niin sun kollegoille, mutta huom, se ei jaa niitä tiedostoja, mitä sä oot mahdollisesti siihen promptiin laittanut, vaan ne he itse sitten vaihtavat omat tiedostonsa niiden tilalle. Mutta tämä on mun mielestä loistava feature. Sitten myös tällainen juttu on, mitä on kaivannut, että jos sä olet Wordissa, maalat sieltä palan tekstiä ja sitten sen jälkeen menet siihen Copilot-sivupalkkiin ja siellä sitten rupeat promptaamaan, niin se ymmärtää sen kontekstin, sen maalatun tekstin, mistä sä haluat kysyä. Et se ei niinku käy koko tiedostoa läpi, vaan se keskittyy siihen osioon, minkä olet maalannut. Älyttömän hyvä uusi feature omasta mielestäni. Hallintopuolella on tullut myös ihan älyttömästi uusia ominaisuuksia. Tällainen uudehko rooli löytyy nykyään sieltä kuin AI Administrator, mikä tarkoittaa sitä, että me voidaan assignata meidän organisaatiossa pelkästään tähän AI-puolen ylläpitoon ja niihin asetuksiin pääsevä rooli tuolla M365 admin puolella. Ei tarvitse antaa mitään global admin tai muita ominaisuuksia. Todella odotettu rooli kyllä. Sitten sinne on tullut myös tosi paljon erilaista käyttöönottoa, kannustavaa ja kehittävää toimintaa. Esimerkiksi tämmöinen niin kuin helppo prompti, jonka kautta voi lähteä tekemään asioita. Se ehdottelee tällaisia asioita, mitä huomaa, mitkä voisi niin kuin nostaa sitä käyttöastetta tai jotain muuta arvoa siellä teidän organisaation Copilot-käyttäjien lomassa. Sitten myös Copilot Dashboard, mitä kohta vilautan teille, niin aikaisemmin oli mahdollista AAD-ryhmälle lisätä se Copilot Dashboard käyttö, mutta nyt on tullut myös käänteinen juttu. Me voidaan myös laittaa se vaikka kaikille käyttäjille ja sitten estää se tietyltä ryhmältä, jos halutaan näin päin toimia. Mikä on voinut olla showstopperi sen takia, minkä takia sitä dashboardia ei ole voinut vielä niin sanotusti provisioida käyttöön. Se on henkilökohtaisen Copilotin hyödyntämisen älyttömän hyvä työkalu. Se löytyy sieltä Viva Insightsista myös henkilökohtaisen käyttöön. Suosittelen ehdottomasti tämän hyödyntämään ja ottamaan käyttöön kaikille, kenellä Copilot on käytössä. Ja sitten siinä admin puolelle on tullut uusia asioita. Siellä on
Copilotin terveysmittari, sieltä löytyy Key Success Metric ja Adoption Scorea ynnä muuta. Sitten sieltä löytyy agenttien käyttöastetta, jos agentit on jo käytössä, ja sieltä löytyy myös Copilot Chatin, eli sen ilmaisversion käyttöastetta, joka voi antaa indikaatioita, että hei, tämä porukka käyttää tätä niin paljon, että ne voisi oikeasti hyötyä siitä lisälisenssistä. Tuosta noin vielä supernopea demo. Hypätäänpäs tänne. Ei hypätä tuolle köyhälle käyttäjälle, vaan tälle meidän maksulliselle tai Copilot-käyttäjälle, niin tässä näkyy ihanasti suomennettu dashboard, eli ohjausjärjestelmä, mistä niin kuin näette, näkyy tosi paljon dataa siitä, miten paljon yksittäisiä sovelluksia niin meidän käyttäjät siellä käyttää, onko kaikki lisenssit allokoitu, löytyy tämä Copilot-palvelun terveys tai kunto täältä näin, siellä on jotain pieniä asioita, mitä on päivittynyt. Tämä on paikka, mitä kannattaa käydä ajoittain tutustumassa ehdottomasti, että mitä kaikkea täältä löytyy. Yes. Hyvä. Mutta mennään vaan eteenpäin, koska meillä on myös Teamsista paljon asiaa. Eikö vaan? Haluatko sä, Maija-Reetta, että mä jatkan ruudunjakoa ja kliksuttelen eteenpäin sun narratiivilla? Joo, anna mennä vaan. Katsotaan, mitä kaikkea Teams on saanut viime kuukausina uutuuksia. Ainakin siellä on tässä niin kuin ihan käyttöliittymässä tämmöinen erittäin hyvä parannus, kun aikaisemmin Teamsissa on ollut ihan oma kalenteri ja sitten siinä ei ole näkynyt samalla lailla ja ollut samat ominaisuudet käytettävissä kuin Outlook-kalenterissa, niin nyt tammikuun alusta muistaakseni tuli sitten tämä yhdistetty kalenteri niin, että Teamsin sisällä poistumatta Teamsista koskaan lainkaan, niin voi ihan täysiverisesti sitä kalenteriansa hallinnoida ja kokouksia kutsua koolle. Oikein hyvä juttu. Esimerkiksi ne aikaisemmin sieltä puuttuneet toisten kalenterit on nyt mahdollisuus saada Teamsissa yhdistettyä, ihan niin kuin Outlookissa. Tosi hyvä feature. Kyllä. Yes. Ja itse käytän tämmöistä uutta toiminnallisuutta tosi paljon, jos tiedän, että kollegat on vaikka varattuna tai teen joskus illalla tai aamulla viestejä, mutta haluan ne julkaista niin sanotusti säädölliseen aikaan, niin kanavaviestejä voi myös nyt ajastaa. Ja se löytyy niin kuin hiiren kakkosnappulalla vähän epäintuitiivisesti kylläkin sen send-nappulan takana, ja pitää painaa hiiren kakkosnappulaa, niin sitten tulee semmoinen kellokuvake siihen ja saa valita uuden ajankohdan. Tämähän on ollut jo noissa chattiviesteissä aikaisemmin, että pystyy ajastamaan niitä, mutta nyt sitten myös täällä Teams-työtiloissa tai tiimeissä niin kanavaviestejä voi ajastaa. Ja sillä lailla niin kuin sitten suunnitella vaikka jotain julkaisuja, tiedotteita, ja ei tarvitse olla juuri siinä hetkessä painamassa sitä send-nappulaa, kun haluaa sen asian vaikka kello 9 jonkun asian kertoo kaikille. Ja sitten vähän niin kuin sähköpostimainen ominaisuus. Joskus joku julkaisee kanavalla viestin, joka sitten olisi mukava sellaisenaan ilman copypasteamista forwardoida eteenpäin, jos se on tullut vaikka väärään paikkaan tai se on sellainen viesti, jota halutaan levittää laajemmallekin porukalle, niin sitten siinä on uusi nappula siellä, kun on julkaissut kanavaviestin, niin sen muokkausvalikossa on sitten tämmöinen forward tai lähetä edelleen painike ja sitten voi lähettää. Semmoinen pieni huomio ainakin tehtiin me, että sit jos siinä on liitetiedostoja tai kuvia esimerkiksi, niin siinä forkatussa viestissä ne ei sitten aukeakaan. Eli sitten sillä, joka sitä viestiä lukee, niin pitäisi olla ehkä pääsy sinne alkuperäiselle kanavalle, tai sitten pitää vaan liittää ne kuvat siihen jotenkin uudestaan, että ehkä tuommoinen pieni hikka siellä vielä on. Joo. Mutta joka tapauksessa huomattavasti nopeampaa kuin se tekstin maalaaminen. Se on niin helppo maalata sitten liikaa tai väärä kohta. Ja sitten kun sä copy-pastaat sen siihen viestiruutuun, niin siihen tulee kaiken maailman ylimääräistä töyhkää. Niin helpottaa elämää. Suosittelen kokeilemaan tätäkin. Sitten. Joo. Ehkä ei nyt itselleen varsinaisesti mikään mullistava asia, mutta juuri alkoi minullekin Teams ilmoittelemaan, että haluatko säätää pop-up-ilmoituksen tai tämän ilmoitusruudun paikkaa. Ja nyt on jokaisen omassa
vallassa sitten se, että onko se oikea alareuna, oikea yläreuna vai mikä se on, että miten vaikkapa ruutuja itselleensä haluaa asettaa ja mihinkä katse kiinnittyy tai ei halua, että kiinnittyy, niin sitten asetuksista voi valita, että missä ilmoitukset näkyy. Mä myönnän, että mä tykkäsin tästä uudistuksesta, vaikka onkin periaatteessa miniskuulinen. Sen takia, että mulla ne aina, kun on lähettämässä jotain viestiä, niin se pop-appi pamahtaa siihen lähetä-napin päälle. Sitten mä joudun sulkemaan sen, että mä pääsen painaa sitä lähetä-nappia. Niin mä oon nostanut sen tuonne ylänurkkaan, missä se häiritsee mua huomattavasti vähemmän. Totta, Pieni, mutta ja kun liittyy kun liittyy kokouksiin, niin totta, jos joku toinen aloittaa samaan aikaan kokouksen, niin nehän on itse asiassa päällekkäin. Hyvä pointti. Joo, mennään eteenpäin. Ne on kaikki tuolla alanurkassa, niin hyvä, että jotain saa sieltä siirrettyä. Hyvä. Ja sitten, jos haluaa irrottaa ikään kuin kokouksesta muistiinpanot toiselle ruudulle, vaikka niin kuin seurata esitystä ja niitä ihmisiä, joita siinä kokouksessa, Teams-kokouksessa on käynnissä vaikka toisella ruudulla ja sitten toiselle ruudulle muistiinpanot, niin nyt tuommoinen pieni ikoni kertoo siitä, että voit sitten irrottaa sen chatin niin, että voit seurata esitystä toisella ruudulla ja chattia vaikka sitten toisella ruudulla. Oikein hyvä. Kyllä. Itse tykkään tästä näin, se ei ole kaikki sitten aina yksi kerralla sivupaneelissa. Ja toimintasyöte, mikä se on siis sen notifikaatit ihan vasemmassa ylänurkassa oleva huomioruutu, joka pingahtelee kaikista asioista, mitä Teamsissa tapahtuu. Ja sekin on nyt kehittynyt, kun uusi käyttöliittymä Teamsiin tuossa joulun alla lähti rollautumaan kaikille käyttäjille, että chatit ja nuo kanavaviestit on yhdessä. Ja nyt sitten kun näitä at-mainintoja, eli mainintoja käytetään paljon enemmän, niin jotta sitten pystyt sieltä sun toimintasyötteestä vielä suodattamaan, että no mä en ole kiinnostunut vaikka, että kuka on kommentoinut tai peukuttanut mun viestejä tai jossain kanavalla olevia viestejä, vaan erityisesti milloin minut on mainittu, niin tuolla suodattimella kyllä sitten pääsee nopeasti kärryille, vaikka jos on päivän ollut poissa Teamsin äärestä, niin seuraavana päivänä katsoo, että no missäs kaikkialla minut on erityisesti hoksautettu lukemaan viestejä ja hypätä suoraan niihin. Aikaisemmin tuommoista suodatinta ei ollut, niin tämä on oikein hyvä. Kyllä. Itse olin just tuossa viime viikon verran koko viikon poissa ja saikulla. Ja sitten kun tuli takaisin, niin toi oli kyllä lifesaveri, koska siellä oli melkein 100 punaista pallukkaa siellä, niin mä suodatin sieltä noin olennaiset, niin pääsi nopeammin olennaiseen kiinni. Sitten on vielä lisää. Eihän nämä vielä tässä kaikki. Ei ne loppunut. Jos on käytössä transkriptio ja nauhoitus, niin aikaisemmin piti vain siinä kokouksen alkaessa päättää, että milläs kielellä tässä nyt ollaan tätä tallennetta nauhoittamassa, mutta nyt sen voi jo etukäteen laittaa, eli ei tarvitse siinä kokouksen alkamisen hetkellä sit säätää, että me puhutaankin englantia tai puhutaan suomea, ja se lähti nauhoittamaan ikään kuin jollain muulla kielellä, niin oikein hyvä. Jep, meillä ne oli aina oletuksena englannin kielellä, koska jaetaan tenantti niin kansainvälisten kollegoidemme kanssa, niin tämä on ihanaa, kun sen saa suomen kielelle, niin ei tarvitse sitä joka kerta käsipelillä tehdä per kokous. Tämä oli hirmu hyvä toiminta. Joo, oikein hyvä tuo sun esimerkki siinä, sä testailit vähän sitä, mitä tämä uutuus oikein tarkoittaa, ja joko se meillä on käytössä, ja meillä se nyt oli jo käytössä, eli kanavalle, kun menee julkaisemaan, aikaisemmin ollut tekstimuotoista ja sitten liitetiedosta, ja sinne on totta kai voinut niin kuin vaikka videoliitteitä laittaa, mutta nyt sitten siellä on siis painike, että voit ihan lennosta lähteä videota kuvaamaan tietämättä, että mihin se vielä päättyy, ja höpötellä siinä videolle, ja sitten kun painaa, että stop, niin se tallentaa sen sinne kanavan tiedostoihin ja julkaisee sen siihen postauksena kanavalle. Ja mä lähdin sitten heti ideoimaan, vaikka sä olit vähän skeptinen, mutta että missä tätä voisi käyttää, niin jos tekee vaikka liikkuvaa työtä tai on jossain semmoisessa paikassa, että ei pysty näpyttelemään viestiä, vaan tarvitsee niin kuin kertoa asia tämän työtilan kanavan jäsenille, niin ei muuta kuin, ja tämä nyt alkaa olla meille jo tuttua
totuttua hommaa, että tuosta video päälle ja höpötän siitä ja sitten vaan yhdellä napilla lähettää sen maailmalle. Että ehkä sulla ja mulla tässä on opettelemista, mutta jos annetaan meidän junioreille Teamsia ja sanotaan, että julkaise viesti, niin mitä luulet, osaisiko ne tehdä sen tolleen? No mahdollisesti, etenkin siellä puhelimella. Ja se löytyy tosiaankin siitä mobiiliappista myös toi nappula. Se on siellä pluspainikkeen takana piilossa, niin kuin moni muukin ominaisuus. Ja eihän siinä tarvitse siis videota olla. Pelkkä ääniviestikin on mahdollisuus tällä ihan samalla tavalla lähettää tosiaankin. Niin kyllä tällä varmasti löytyy utiliteettinsa tällekin featurelle. Jep. Sitten, mitäs muuta meiltä vielä löytyy? Kopioinnin esto. Niin, ettei voi eteenpäin sitten chatteja ja transkriptioita laittaa. Mitä sä tästä tuumaat? No, tietosuoja orientoituneessa organisaatiossa on siis hyvä. Tämän voi siis asettaa per kokous, tai sitten se voi olla mahtikäskyllä laitettu myös sieltä tenantin asetuksesta päälle. Niin varmasti kiinnostaa niitä, kenellä on pelko siitä, että joku niitä kopsailee. Ei se kyllä välttämättä mitään valokuvaamista estä, mutta kuitenkin kiusa, se on pienikin kiusa. Tämä oli kiva. No joo, linkin liittäminen, se nyt ei tästä kuvakaappauksesta tai tekstistä oikein erotu, mutta siis jos on copypastennut itsellensä linkin, vaikka nettiosoitteen tai jonkun tiedostolinkin ja lähtee kirjoittamaan viestiä, että tässä tämä tiedosto ja maalaa sen tässä tämä tiedostolauseen ja painaa Ctrl+V, niin se tekee siitä tässä tämä tiedosto. Tehdään tästä live-demoli. Mä napsaan tuon dashboardin linkin talteen, menen tänne Teamsiin, lähden chattailemaan vaikkapa sinun kanssa ja sitten laitan, että Copilot Dashboard tekstin, maalan sen, Ctrl+B. Aha, ei toiminut näköjään, demoefekti ei toimi tässä niin selainversiossa vielä. Okei, toi oli mielenkiintoinen. Okei. Eli toimii vain siis työpöytäversiossa. Sen ei olisi pitänyt korvata sitä tekstiä, vaan liittää se siihen. No niin, hauska demoefekti. No, täsmennetään. Toimii siis vain tuossa desktop-versiossa tällä hetkellä. Testattu on, mutta nyt ei sitten tässä toiminutkaan. Joo, tolla lailla. Joo, mutta kyllä ihan kätevä, jos Ctrl+C, Ctrl+V on itselle tuttu kopiotoiminnallisuus. No sitten vähän pienempi uudistus tuohon käyttöliittymään. Joskus, jos ruudun kokoa vaihtaa, että välillä on läppärillä ja välillä on isommalla ruudulla, niin sitten Teamsissa sekä se vasen laita, jossa on vaikka näitä kanavia ja työtiloja ja henkilöitä, tai sitten oikea laita, jossa on sitten kanava, tiedot tai sen chatin tiedot, niin molempia niitä reunoja pystyy nyt sitten levittämään tai kaventamaan, eli sitten kun tekee erikokoisilla päätelaitteilla tai näytöillä työtä, niin saa oman makuun sopivan sitten näytön. Kyllä. Sen huomasin, että se oli säätänyt niitä niin kuin lennosta, että mä jouduin takaisin kaventamaan niitä itse, sellaisen huomasin, että jos ihmettelet, miksi toi on muuttunut, niin sitä voi nykyään säätää. Okei, sitten täällä on vielä muutama niin Copilotiin liittyvä Teams-uudistus. Niitä on aika isoja. Ei kauhean isoja, mutta kuitenkin ihan käteviä. Jos Copilot on käytössä, niin se lähtee automaattisesti vaikka kokouksista tekemään muistiin, promptaa, että kerropa mitä tässä kokouksessa tehtiin tai päätettiin, mikä oli sen pääpointit, niin automaattisesti lähtee tuo. Toimii myös Town Hallissa, näissä isommissa tilaisuuksissa sekä webinaareissa. Ja sitten myös keskusteluissa, eli vaikka 1-2 välisissä tai isommissa ryhmäkeskusteluissa, niin siellä myös sitten on tämmöinen avustaja, jolla voi sitten kysyä, että mitä tässä keskustelussa viime aikoina on tapahtunut, tai se oikeastaan listaa siihen muutaman päivän takaa, tai oikeastaan mä en kokeilu, että päivän, mutta muutaman keskustelusäikeen takaa. Se on eri asia, että milloin ne on julkaistu, mutta yhdistää ne, että mistä olette viimeksi keskustelleet tässä porukassa. Tai 2 kesken. Jep. Niin. Sitten vielä pieni tähän jakamiseen liittyvä ominaisuus myös. Niin,
Aika monesti sanotaan, että hei, jakaisitko mulle nuo tekoälymuistiinpanot, niin uusi nappula löytyy, kopioi linkki tai jaa Outlookiin, niin sitten ne muistiinpanot voi forkata eteenpäin. Tätä harrastan itse paljon ja arvostan tätä, että ei tarvitse enää kopioi kaikki ja liitä toimintoon tehdään, vaan sen pystyy tuollaisena lähettämään. Yes. Okei, aika juoksee, mennään eteenpäin. Mä halusin kertoa lyhyesti tästä Microsoft Placesista, eli mistä on kyse. Kyseessä on siis uusi Microsoftin palvelu, joka on viime vuoden puolella tullut käyttöön. Ja mitä sillä sitten käytännössä pystyy tekemään, niin se on niin kuin oikeastaan sitä meidän nykyajan haastetta. Eli kun meillä on toimistotiloja, sitten meillä on ihmisiä etänä, ja sitten on vähän niin kuin niiden yhdistelmiä, niin se ei ole kitkaton, mutkaton kokemus välttämättä. Ja tämä Places pyrkii tuomaan siihen nyt erilaisia kyvykkyyksiä sekä niin organisaatiotasolle että ihan yksilötasolle. Ja käytännössä se tuo etenkin tähän tiimitasolle, jos me tehdään porukalla töitä, niin tuo tosi hyviä ominaisuuksia ja mahdollisuuksia, joita pystyy hyödyntämään. Ja niin sitten me ollaan todettu se, että nämä on ainakaan tapauskohtaisia, että minkälainen firma on, minkälaiset tilat on, minkälainen toimintamalli on, niin yhtä tapaa ratkaista näitä asioita Placesille ei ole olemassa, vaan tämä on aina vähän kuin semmoinen lumihuutelemainen tarve, johon löytyy nyt sitten iso liuta näitä ominaisuuksia. Ja miten ne ominaisuudet sitten kustannusten näkökulmasta jakautuu, niin Microsoft antaa ilmaiseksi niin sanotusti näihin meidän normilisenssien päälle jo ison liudan ominaisuuksia, joista ehdottomasti paras on tuo Workplace Presence. Näytän se kohta demona, miten se skulaa. Teams Premiumin mukana tulee taas sitten tosi paljon ominaisuuksia, ja yksi, niin kun, jos teillä on Flexwork-tiloja, eli toimistoja, joissa on ei-henkilökohtaisia työpisteitä, niin niitä pystyy nyt sitten tämmöiseen varausjärjestelmään kytkemään ja ottamaan käyttöön, jos on tämmöisiä flexitiloja. Niin se vaatii tuon Teams Premium-lisenssin. Ja sitten jos me niin näiden kaikkien muiden mahdollisuuksien lisäksi, ja sitten jos me kuorotetaan siihen vielä se tekoälykyvykkyys, niin sitten me saadaankin tekoäly optimoimaan tilan käyttöä tai hallinnoimaan, suosittelemaan, että hei, porukan kannattaisi ehkä keskiviikkona tavata koko porukan toimistolla. Näyttää siltä, että olisi mahdollisuus siihen. Kaikkea tällaista, niin siinä on tosi paljon kyvykkyyksiä. Ja se, mitä mä ajattelin nyt näyttää ihan super lyhyesti, on se, että millä tavalla toi Places näyttäytyy jo tänä päivänä Teams-käyttöliittymässä. Eli hypätään takaisin tänne herra Markku Lammen Teamsiin, ja meillä on nyt provisioitu tänne meidän organisaation tämmöinen Places-sovellus kaikkien Teams-käyttäjien Teams-käyttöliittymään. Ja se on käytännössä se sama, mikä löytyy sieltä tietystä osoitteesta outlook.com kautta Teams tai mikä Evan Places, mikä se olikaan. Mutta se, mitä täältä niin löytyy, on se, että mä näen saman tien, että hei, Jussi on jo tekniikan tiellä. Mun oli tarkoitus mennä sinne. Toki mä voisin mennä muihinkin meidän niin sijanteihin, mutta yhdellä napin painalluksella mä indikoin nyt mun tiimiläisille ja kaikille muille, että Jussikin on nyt sitten tänään täällä. Sori, mä olin Markku. Markku on myös täällä tänään. Ja nämä kahdestahan pystyy sitten näkemään tämän toistensa presenssin ja buukkaamaan yhteisiä meetingejä, buukkaamaan niitä tiloja täältä näin, tai sitten niin esimerkiksi käymään yhteisellä lounaalla, kun huomaavat, että ollaan siellä samassa paikassa. Asia, joka me ollaan ratkaistu siis omilla tämmöisillä vaikka Räätäli Power App-sovelluksilla tähän saakka monille meidän asiakkaille. Mutta ei siitä sen enempää, meillä on niin vähän aikaa, että mennään eteenpäin. Oikeastaan me halutaan kysyä nyt teiltä, että onko jokin asia siinä Placesin ominaisuus sellainen, mikä teitä mahdollisesti kiinnostaisi. Siinä on monta kulmaa, monta mahdollisuutta. Katsotaankohan saadaan noin vaihtoehdot tuohon noin linjoille käyttöön, niin valitkaa niistä semmoinen ehkä teitä kiinnostaa, koska meitä kiinnostaa tosi paljon tietää se, että minkälaisia, jos meillä on vaikka minuutti aikaa, ja pitää yksi asia kertoa tai niin kuin hoksauttaa, niin mikä se mahdollisesti on. Katsotaan, mä en ainakaan vielä näe, että se kysely olisi auki, onkohan se sieltä tulossa mahdollisesti. Katselen tuonne haikailevasti tuonne meidän fasilitaattorin suuntaan. Sieltä se tuli, hyvä. Eli onko se niin sanotusti kustannustehokkuus, tilojen optimaalisempi käyttö, mikä teitä kiinnostaa? Tai just toi asia, että ketä siellä toimistolla on, että minulta puuttuu semmoinen yhteisöllisyyden tunne ja ketä siellä olisi. Niin kuin mä haluaisin käydä vaikka nyt niin kuin lounalla tai ihan oikeasti nähdä 1-2-1 naamakkain jonkun kollegan kanssa. Vai onko se kenties se just, että nämä työtilat, jotka voi olla monenlaisia neukkareita tai avotoimistoja tai mitä tahansa muuta, niin onko se niiden varaamiskuvio nyt se, mihinkään niin saataisiin kenties selvyyttä? Vai ylipäätään se,
että miten me fasilitoidaan paremmin kokouksia, joissa osa porukasta on livenä paikalla ja osa taas osallistuu sieltä etäältä, sieltä makuuhuoneen perukoilta. Valitkaa niistä se oma, ehkä mieluisin. Joo, katsotaan. Mielenkiinnolla odotan, että minkälainen tulos tulee. Tuossa äsken demossa näkyikin, että Maija-Reetta oli suunnitellut olevansa tänään myös siellä tekniikan tiellä. Siinä oli alemmalla rivillä henkilöt, joilla on tämmöinen suunnitelma, eli voi etukäteen jo vaikka tuleville viikoille laittaa tiedon siitä, että jos on semmoisia säännöllisiä toimistopäiviä, niin sitten kollegatkin näkee ne, eikä tarvitse kysyä erikseen, että milloinkas olet toimistolla. Joten ja sitten se tosiaan tekee helpoksi sen, että sit vaan tsekkaa itsensä sisään, kun pääsee sinne toimistolle. Tai sitten jos käykin niin, että olenkin etänä, niin sitten vaihtaa sen lennosta. Vau, nyt saatiin tuloksia. Mitäs tuumaa? No mä en ole yllättynyt. Ihmiset on sosiaalisia elukoita, ne haluaa tietää, ketkä siellä toimistolla nyt oikeasti on. Ettei tule sitä, mulla jää luu kouraan, kun mä menen sitten raahaudun sinne toimistolle ja siellä ei ole ketään muuta, kenet mä olisin halunnut nähdä. Niin tää just, että yksilötasolla, siis tää on jo teillä käytettävissä tänään, te voitte mennä vaikka sinne Teamsin kalenteriin tai uuden Outlookin kalenteriin tai vaikka tuohon Placesiin ja sieltä käydä ruksuttelemassa itsellenne ne, että minä päivinä olen milläkin toimistolla. Ja se näkyy saman tien kollegoille. Tää on jo tänään teillä käytettävissä. Tää oli nyt ilmainen oppitunti siitä. Ja sitten taas kun viedään se pitemmälle tiimitasolle, että ruvetaankin suunnittelemaan niitä yhteisiä tiimipäiviä sun muita, niin tämä tarjoaa siihen älyttömän hyvän työkalun. Siihen voi kytkeä ne neukkarit tai siihen voi kytkeä ne kokoukset, mitä meillä on siellä Teamsissa jo olemassa. Siinä on tosi paljon potentiaalia. Olen rohkaistunut tästä sosiaalisuusaspektista, mikä ihmisiä kiinnostaa. Mahtavaa. Ei mitään, mennään eteenpäin. Seuraavaksi oli tarkoitus näyttää teille, että mitä mind-blowing asiaa siihen SharePointiin oli oikein tullut. Elikkä, Maija-Reetta, haluatko sä kertoa? Joo. Haluan toki. Eli SharePointin ulkoasu on semmoinen, jos klikkaat eteenpäin yhden, niin semmoinen vähän laatikkomainen ollut niin, että semmoisista vähän niin kuin tiileistä rakennetaan intrasivuja, ekstrasivuja, mitä sillä SharePointilla kukakin työryhmäsivuja rakentanut on, niin että otsikko, teksti, kuva on vähän niin kuin palikkoja päällekkäin, mutta tadaa, nyt on olemassa flexible layouts ja joustava sivuasettelu, sillä lailla mä sen nyt sitten käänsin, ja se tarkoittaa sitä, että laatikot poistuivat, raja-aidat poistuivat ja elementit voivat olla jopa päällekkäin, joka on aika mullistavaa tässä SharePointin ulkoasu-logiikassa. Kyllä. Ja taisi olla, että Microsoft sanoi, että me tuotiin PowerPointti SharePointiin, mikä kuulostaa, okei, mä oon PowerPoint-miehiä ja mä kiinnostun heti, mutta onhan siinä aika hurja mahdollisuus. Haluatko sä livenä demota, miltä se näyttää, jos mä annan sulle jaon? Tehdään tuosta noin, koska tämä pitää nähdä livenä. Tätä on tosi vaikea selittää käsiä heiluttelemalla. Jes, näkyy. Nyt näkyy taustalla. Jaha, minkäs se sieltä sitten? Tuommoinen seesteinen taustapa, ei mitään, toi on rauhoittavaa tähän webinaarin väliin. Hengähtää. Tuolta, löytyykö nyt oikein? Joo, no nyt näkyy henkilöstöedut. Kyllä. Intrasivusta on siis kysymys tässä tapauksessa ja tosiaan tuttua otsikkoa, tekstiä ja jonkinnäköistä lisätietoa siinä sivulla on, mutta katsotaanpa sitten, jos mä vähän näytän, että miltä se näyttää. Tämä ei ole kaikilla vielä, se on tässä nyt lähtenyt uimaan eri SharePointteihin ja tästä nähdään, että mulla on normaali sivuasettelu täällä osassa niin, että mulla on isompi tekstipalsta oikealla, tai mä olen päättänyt, että siinä on tekstiä ja sitten on tuo lisätietoja tuossa oikealla puolella. Mutta sitten tässä alapuolella on tai oikeastaan itse asiassa niin päin mä teinkin sen, että mulla on tässä alapuolella
puolella se perinteinen ja tässä yläpuolella se muokattava versio, ja mä voisin täältä nyt sitten lähteä siirtämään näitä elementtejä, jotka olin siis asetellut ihan samalla lailla kuin tuossa perinteisessä versiossa, ja siinä on tekstit ja kuvat olemassa niillä paikoilla, millä ne oli tuossa alemmassakin versiossa. Ja tuonne näette, että ilmestyy ruudukko taustalle, ja sitten tämä vähän niin kuin tarttuu aina jokaisen ruudun kohtaan siinä hetkessä, ja sitten kun mä päästän hiirellä irti, niin sitten mä voin tipauttaa sen elementin ihan siihen, mihinkä mä haluan. No eihän se tämmöiseen ihan tavalliseen tekstiin ja tuommoiseen informatiiviseen sivuun niin välttämättä mikään flexible layout auta, mutta jos mä haluaisinkin sitten sen saman lähteä rakentamaan ihan itse semmoiseksi kun mieli tekee, niin täältä voisi... Oliko sillä suomennettu ihan flexible, tai sitä ei ollut suomennettu? Näinkö no ei näin olla, joo, katsotaan. No. Ei, se on suomeksikin flexible, joo, just näin. Niin tähän avasin nyt uuden osan, ja sitten tuolta oikeasta laidasta lähdin avaamaan työkalupalkista vaihtoehtoja, ja jos tuolta otetaan, että näytä kaikki osamallit, niin täällähän on kuule tämmöistä vähän niin kuin vaikka esite tai niin, brosyyri, joku tämmöinen tulee mieleen näistä layouteista, ja siellä nähdään, että on kuvaa taustalla, voimme tuohon vaikka yhden valitakin, ja siihen se heilahti mulle nyt sitten näiden kahden olemassa olevan väliin, ja nämä on nyt sitten kaikki mallina tässä, mutta tekstit ja elementit tietysti ihan muokattavissa. Mutta sitä mä en halunnut nyt näyttää, vaan mä olin sitten tähän jo valmiiksi yhden mallipohjan ottanut, ja sitten nuo samat tekstit, mitä mulla tässä yläpuolella oli, niin asettelin nyt sitten uudestaan, että en tiedä, voihan se olla, että olisi mukava lukea henkilöstöeduista tällä lailla sarakkeittain, mutta kuten huomataan, niin tuo suomen kielen pitkät sanat ja ainakin tämmöinen ulkoasu, jossa on englanniksi ollut näitä termejä, missä se mulla tuossa taitaa olla se malli, niin ei oikein toimi, koska englannin kielen sanat on sen verran paljon lyhyempiä, että tässä pitäisi nyt käyttää sitten vähän tämmöistä graafikon tai AD:n kykyä, jos sellaista omaisi, että saisi tästä hyvän näköisen sitten rakennettua. Joo. Ainakin toi avaa mahdollisuuksia niille, kenellä on niinku selkeä näkemys, että hei, mä haluan asetella tämän intrasivun tai vaikka uutisen tai ihan minkä tahansa SharePoint-sivun elementit vähän visuaalisemmin ja saada sillä vaikka aikaan jonkun tyylikkäämmän, informatiivisemman, visuaalisemman ländärisivun jollekin tietylle osuudelle, niin toihan mahdollistaa tosi paljon. Mutta miten se on responsiivisuus? Pakko kysyä sitä. Uskaltaako sitä kysyä? Miten toi toimii, jos näyttö kapenee? No katsotaan kuinka käy. Kyllähän se joitakin elementtejä osaa sitten pienentää ja kuvat esimerkiksi kyllä menee. Julkaise se sivu, katsotaan ihan rohkeasti miltä se näyttää, kun jännittää se. Joo, tuossa se jo herjasi hetkellisesti, että levennä sivuleveyttä, että saat parhaan lopputuloksen aikaiseksi, joten esimerkiksi tuo fontti, kun se on asetettu nyt varmaan jollekin 100 pikselille, niin vähän huonosti asettuu, ja nyt tässä on näköjään mulla vähän hitautta yhteydessä. Lisäsin sen monta kertaa sen saman osan sinne, joo, just näin, mutta kyllähän se niinku miltä se henkilöstöedu lopussa, kun se oli, niin näyttää. Joo. Otetaan se, minkä mä olin sinne tehnyt tänne ihan alalaitaan. Se on tässä, ei, kun toi on englanniksi. Nyt se varmaan hyppäsi sen mun suomenkielisen. Se on tässä jossain välissä. Eli kyllä se vähän niitä nyt jonnekin tässä kapeassa heittää. Siinä on varmaan demoefekti siinä mielessä, että sä lisäsit nyt sinne varmaan 5 eri flexible layouttia ja ne sitten menee jollain hauskalla tavalla päällekkäin, mutta että niin kuin sanotaan nyt lyhyesti näin, että käyttäkää harkiten tätä näin, niin vaikka siellä on mahdollisesti PowerPoint-ruunebärejä ja muita, jotka innostuu tällaisesta mahdollisuudesta, niin kannattaa tosiaankin
käydä katsomassa, miltä se näyttää. Etenkin jos on tiedä, että on kapeammalla näytöllä olevia käyttäjiä, niin kun näkyy, niin noi kyllä hyppii noi elementit mielenkiintoisesti sitten, kun loppuu se tila kesken. Nythän ne mahtuu tähän, mutta sitten kun sä kavensit sitä, niin boom, sitten me oltiinkin pikkusen hukassa sen kanssa. Alright, mutta siis toi on jo tänä päivänä käytettävissä. Niin mitä tästä sanoisi? Huomioikaa se omien sisällön tuottajienne niin ohjeistuksessa, tai jos tarvitset tähän lisäsparia, niin me mielellään autetaan sen suhteen, että miten kannattaa mahdollisesti ohjeistaa. Alright, mutta mennään eteenpäin. Lisää demoja vielä luvassa. Jos nappaat mulle ruudunjaon siitä. Joo. Oh. Noin. Siitä katsotaan, lähtikö oikein ruutujakonsa. Kyllä sen pitäisi lähteä. Yes. Eli se oli tosiaankin flexible layoutit tuolla SharePointissa, mutta mennään nyt sitten näihin jännittäviin Copilot-agentteihin. Ja Microsoftin terminologian mukaan nämä on nyt sitä niin sanottua kakkosvaihetta. Superlyhyt tiivistelmä, mitä tämä on. Ei taaskaan riitä aika kaikkeen siihen mahdolliseen, mitä haluttaisiin tästä kertoa, mutta käytännössä siis mä sanoisin, että tämä on tämmöinen rakenna helposti asiantuntija-agentteja tyyppinen juttu. Eli tästä tietystä asiasta pitäisi niin kuin sun tietää paljon, niin rakenna itsellesi siitä asiantuntija-agenttiavuksesi. Ja tässä on nyt tällä hetkellä käynnissä free trial. 10 000 tokenia voitte polttaa teidän organisaatiosta ilman, että se maksaa penniäkään. Toki tämä vaati käyttöön siihen Copilot-lisenssiin, eli se ei ihan niin kuin niille ilmaiskäyttäjille toimi. Jännästi ne voi rakentaa ne ilmaiskäyttäjät niitä agentteja, mutta sen käyttäminen niin vaatii sen Copilot-lisenssin. Tämä oli asia, mitä me vähän mietittiin meidänkin AI-ihmisten kanssa, miten tämä voi näin funkata, mutta näin se menee. Ja niin kuinka pitkään 10 000 tokenia riittää, niin mulla se on vähän kysymysmerkki, onko ne outbound vai inbound tokeneita ynnä muita, mutta että jatkossa kuitenkin joko sillä Copilot-lisenssillä tai erikseen ostettavilla tokeneilla niille ilmaiskäyttäjille, eli ei siis vaadi sitä Copilot-lisenssiä myöskään. Tämä on vähän jännä juttu, miten tämä tilanne sitten asettuu. Tietojen käsittely, tiedoston käsittely on joka tapauksessa salattua, suojattua ja jakaminen hallittua, eli kaikkeen siihen enterprise-tason juttuun tämäkin myös totta kai tottelee, jos se rakennetaan niin normaaliin tapaan. Ja tuossa vielä lyhyt kertaus siitä, mitä tämä nyt niin kuin maksaa. Eli niin sanotusti voit luoda Copilot-agentteja myös ilmaisella, mutta niiden käyttäminen, että se käyttää sitä work-dataa, niin ei ole mahdollista, ellei siihen osta lisää niin sitten natsoja. Ja sitten myöskin tämä kolmas vaihe, mistä puhutaan niin sanotusti autonomisesti toimivista agenteista, jotka suorittaa toimintoja proaktiivisesti tai suorittavat, niillä annetaan tehtäviä, ne tekee sitä niin pitkään, kunnes ne saa sen valmiiksi. Niin tämä on sitä kolmatta vaihetta. Tänään ei puhuta vielä siitä, vaan tämä toka vaihe on tämmöinen reaktiivinen agentti, asiantuntija-agentti. All right. Mutta otetaan demo. Nyt jännittää, tuleeko tämä toimimaan. Eli hei, rakennetaan hankinta-asiantuntija-agentti. Ja mennään tänne meidän niin herra Copilot-lisenssin omaavaan käyttäjään. Ja täällähän on nykyään tämmöinen Copilot-käyttöliittymä, mihin ollaan jo totuttu. Ja mikäli teillä on nyt tosiaankin joko Copilot-lisenssejä vähintään organisaatiossa, oliko se nyt 50 kappaleita, tai sitten niin olette hankkineet erikseen tokeneita, niin kaikki pystyy käyttämään näitä, niin sieltä huomaat, että löytyy tämmöinen luo agentti-painike. Lähdetään sille liikenteeseen. Nyt mä otan mun luntin täältä esiin, että mä voin kopsata nopeasti nämä tekstit täältä. Eli Copilot Studio on sinänsä vanha tuttu juttu, mutta me ei haluta nyt promptaamalla luoda tätä, vaan tehdään ihan niin sanotusti perinteisen tapaan määrittelemällä uusi agentti. Annetaan sille agentille nimi, voisi vaihtaa hienon kuvakkeenkin, ehkä me säästetään tuossa aikaa. Tämä on herra hankinta-agentti. Mitä se tekee? Tällä ei ole vaikutusta siihen sen suoritukseen. Tämä on kuvaus niille, ketkä käyttää tätä agenttia. Ja mulla on täällä olemassa tämmöinen dokumentti, joka saattaa joillekin teistä olla tuttu, nimeltään julkisten hankintojen sopimusehdot palveluhankinnoissa JYSE 2022 kavereiden kesken. Aivan mahtava opus, aivan jäätävän riihikuivaa tietoa, mutta kriittistä, kun hankitaan julkisella sektorilla uusia palveluita. Eli me annetaan tälle nyt sitten toi tiedosto ja annetaan tämmöinen hauska ohjeistus myös tälle agentille, että vasta aina kuin olisit maailman virallisin lakimies, ettei vaan tule mitään niin kulmaa siellä sitten huomioimatta.
Ja tälle voi antaa nyt nimenomaan lähdetiedoiksi erilaisia osoitteita, olko ne vaikka SharePoint-dokumenttikirjastoja tai web-sivustoja. Nyt mulla on siellä vain yksi yksittäinen tiedosto, niin mä voin tuosta noin painaa nappia. Ja mä oon sen ladannut sen tiedoston jo tänne niin Copilottiin. Katsotaanpas, mun nyt pitää kyllä käydä tupla tarkistamassa, että minne mä sen latasin. Se taisi olla tällä kaverilla täällä näin käytössä. Pieni hetki. Tuliko mulle nyt tähän just semmoinen demo-efekti? No ei se haittaa, niin Internal Services Documents. Katsotaan, oliko se täällä. Yes. Tänne olen meidän SharePointin ladannut, niin kopsataan tuo tiedoston osoite tuosta noin, kiitoksia. Ja koska se on yleinen osoite, niin se löytää sen tiedoston sieltä tällä tavalla. Katsotaan, pitääkö mun painaa. No niin, sinnehän se meni. Eli siellä on nyt meillä yksi tiedosto. Tälle voisi viedä siis vaikka ison kokonaisuuden, satoja tiedostoja tai yksittäisiä tiedostoja tai urlia niin 20 yksittäistä tietoa lähdetään maksimissaan. Ja sitten ihan vain esimerkkinä sitten annetaan vielä tänne yksi esimerkki prompti, että ihmiset tietää, miten tätä käyttää. Eli tämmöinen otsikko kuin hankintakynnys, ja huomaatte, että tuo demo tuossa noin aktivoituu sitä mukaan. Ja mikä se viesti, eli se prompti on, niin me voidaan vaikka antaa tämmöinen esimerkki, että mikä on kansallinen hankintakynnysraja. Tämmöinen esimerkkikysymys, minkä ihmiset voi ottaa käyttöön yhtä nappia painamalla. Cool. Ja tätä voi testata tässä näin suoraan, mutta tehdään nyt semmoinen juttu, että tempastaa vaan tuosta luop-painikkeella meille uusi hankinta-agentti, asiakaspalveluavustaja interesting. Nämä suomennukset siis on kyllä niin kuin mielenkiintoisia, mitä tämä täällä tekee. Mä teen nyt sitten suoraan semmoisen tempun, sormet ristissä, että täällä ei tule mitään demo-efektejä. Välillä siis huomaan sen, että kun Copilotia käyttää, niin pitää 2 kertaa painaa niin sanotusti. Eli tehdään vielä sillä, että muutetaan jakoasetuksia ja annetaan tämä kaikille meidän organisaatiossa käyttöön. Valitettavasti kaikille niille, kenellä on se Copilot-kyvykkyys ihan ilmaisesti. Yksi ihminen ei voi luoda näitä agentteja muiden käyttöön, vaan kaikilla pitää olla se käyttöoikeus tähän, niin kuin aikaisemmin puhuttiin. Mutta tallennetaan tämä, ja mulla on nyt urlikin tuossa noin tallessa, ja se tallentaa ne jakoasetukset siitä. Nyt voidaan sulkea tämä. Ja okei, mistä tämä Copilot-agentti nyt sitten löytyy? Painetaan vielä tuosta päivitä nappia varmuuden vuoksi, että se tallentuu ja asettuu sinne paikalleen. Tämä on yllättävän nopeata, sanotaan näin. Eli tuosta mä pääsen suoraan siirtymään siihen asiakaspalvelulle, mutta mä näytän sen myös, mistä se löytyy. Eli kun mä menen tähän mun Copilot-näkymään, painetaan tuosta F5-nappia, niin sen pitäisi sinne putkahtaa tuonne agenttiluetteloon. Toivottavasti tässä nyt ei ole mitään viivettä. Mä huomasin, että välillä tässä on vähän viivettä, mutta välillä tämä kyllä menee ihan sutikasti tästä näin, niin ilmestyy reaaliajassa myös tähän näkymään. Sieltä se latailee sen agentin meille. Ja niin nyt se näkyykin siellä aivan mahtavaa. Eli tuolla on meidän uusi hankinta-agentti. Ja sitten klikkaamalla, tämä on se käyttöliittymä, minkä mä laadin. Tuossa on se esimerkkikysymys. Mä vaan nappia painamalla tuosta ja sanoin, että hei, mikä on kansallinen hankintakynnysraja? Ja muistetaan, että se vastaa maailman virallisimman lakimiehen formaatilla. Katsotaan, mitä se siitä tuumaa siitä mun kysymyksestä. Mutta nyt se tietää, että se käyttää tietolähdettä ja mä rajasin, että älä käytä mitään nettivastauksia, vaan nojaa nimenomaan tuohon dokumentaatioon, mikä me annettiin. Ja sitten se antaa lakimies kapulakilli vastauksen, okei, mutta mikä on euroraja? Mua kiinnostaa ne eurot, se kiinteä. Mä tiedän sen vastaukset, katsotaan, niin miten me saadaan puristettua se tästä meidän kovakaulaisesta, niin tästä meidän. Eli vieläkin se nostaa tähän näin, mikä on palveluiden hintakynnys. Katsotaan, niin suostuuko se pusertamaan mulle sen vastauksen. Mutta niin kuin huomaatte, niin se vastaa hyvin tarkasti, että se määritellään siellä ja täällä ja tuolla noin. Vieläkin se antaa mulle, mikä on euroraja, että palvelut pitää kilpailuttaa. Joskus se antaa sen ekalla kerralla sen oikean vastauksen, mitä mä haluan siitä pusertaa, mutta että joskus tuntuu kestävän se. Mutta niin kuin näette, niin mä annoin sille aika niin kuin tiukat ohjeet. Ja vihdoinkin sieltä tuli se vastaus, mitä mä siltä kysyin. Palvelujen hankintojen kansallinen hankintakynnysraja on tällä hetkellä 60 000 euroa. Kiitos. Eli hei, tällä tavalla pystytte viemään minkä tahansa tiedoston tuonne agentille ja opettaa sen. Tietenkin sitä voisi vähän tuunata, että älä ole noin hei tiukkis, vaan vastaa avuliasti, informatiivisesti ja anna aina suora vastaus, viittaa lähteisiin ynnä muuta. Sitä pystyy ohjeistamaan hyvin yksinkertaisesti meidän agenttia. Mahtavaa. Mutta hei, mennään eteenpäin. Siinä meni piirun verran enemmän aikaa kuin mitä mä toivoin, mutta vielä muutamia nostoja tuolta M365-pilven reunalta.
siellä oli ainakin Vivaan tullut iso nippu uusia ominaisuuksia. Mä nopeasti kerron noin learningin liittyvät asiat, eli learningissä oli tosissaankin tämä akatemia, mahdollisuus ottaa siitä Microsoftin tekemistä Copilot Akatemiasta kopio ja tehdä siitä semmoinen meidän organisaatiollainen, lisätä sinne meidän organisaatiospesifit asiat siihen oppimispolkuun ja siihen kokonaisuuteen. Ettei se ole niin geneerinen ja niin semmoinen ympäripyöreä, jos ajatellaan, miten se Microsoft on tehnyt sen globaalisti kaikille käyttöön se yhteisen. Ja sitten taas ylipäätään noita oppimispolkuja pystyy entistä paremmin räätälöimään, brändäämään meidän näköisiä ja rakentaa sinne just semmoisia polkuja, mitä halutaan hyödyntää. Eli omasta mielestäni vallan mainio tämmöinen learning-platformi, jos ei ole vielä mitään muuta käytössä. Mutta sitten Engage on tullut paljon asiaa. Mitäs niistä? No joo, eli Viva Engage, yhteisöllinen keskustelualusta, joka on pysynyt aika muuttumattomana, pois lukien se, että nimi muuttui tuossa jokunen vuosi sitten, mutta pikkusia parannuksia siihen, että miten yhteisöjä ja keskusteluja pystytään hallitsemaan ja hallinnoimaan, kun me tiedetään, että ihmiset tykkää keskustella kovasti, mutta sitten joskus siihen keskustelutulvaan hukkuu tärkeitä asioita, eikä oikein pystytä näyttämään, että no tässä keskustelussa tämä asia oli tärkeämpi, niin sitä varten on tullut tämmöinen uusi rooli, jonka nimi on yhteisöekspertti suomeksi, eli community expert, ja admin voi laittaa sinne useampaan vaikka useammalle henkilölle tämmöisen eksperttinimen, että jos vaikka mä olisin tuommoisen meidän tekoälyyhteisön niin kuin admin ja haluaisin, että siellä sit mulla on parempi mahdollisuus kertoa muille, että mitkä näistä vaikkapa vastauksista on niitä oikeita tai talon politiikan mukaisia, niin sitten mä voin niiden keskustelijoiden kommentteja vähän muokata, ja siitäpä onkin ne seuraavat parannukset. Eli tosiaan, jos on niin kuin joku kertonut hyvän vastauksen vaikkapa Copilottiin liittyen, joka on oikein, niin sitten sille voi antaa tämmöisen verified answer-tunnustuksen. Ei riitä se, että moni käy peukuttamassa sitä, vaan sitten myös admin on, tai tämä ekspertti on sanonut, että hyvä, tässä oli oikea vastaus. Kyllä, mutta sitten jos monet peukuttaa ja ylös äänestää jotain vastausta, niin sitten se voi nousta itse asiassa sinne vastausten kärkeen tällaisessa keskusteluketjussa. Mielenkiintoinen tämäkin. Tämmöisiä vähän niin kuin Reddit-mäisiä tai kuoramaisia ominaisuuksia näistä julkifoorumista tuttuja juttuja tulee tuonne Engage. Siis todella hyviä, eikö vaan? Kyllä, se auttaa vähän arvottamaan semmoisia pitkiä keskustelusäikeitä. Joo. Sitten siellä on voinut ajastaa julkaisuja, mutta kyselyitä ei ole aikaisemmin voinut ajastaa, niin nyt on tulossa sitten semmoinenkin mahdollisuus. Mahtavaa. Ja sitten jos tämmöistä niin kuin Instagram, TikTok-maista oman viestin välittämistä, eli storylinesia käyttää, eli minä vaikka julkaisen viestin, että hei, olen täällä seminaarissa ja kuulin täällä hyviä uutisia M365-asioista ja haluaisin minun seuraajilleni tämän kertoa, eli julkaista tämmöisen Storylines-julkaisun, niin ne alkaa näkymään myös Teamsissa, eli tämmöisten niin kuin henkilöiden postaukset niiden omilla seinillään. Ei siis kuitenkaan niin kuin yhteisöjulkaisut ainakaan toistaiseksi vielä. Siinä on toki, niin kuin, että jos joku reagoi sinun postaukseen Engageissa, niin se kyllä näkyy jo nyt Teamsin tuossa syötteessä, joten tässä varmaan tullaan siihen, että se, ja niin kuin Microsoft on itse asiassa luvannut, että saumattomampi kokemus Engagein ja Teamsin välillä on tulossa, niin nämä on pikkusia askelia kohti sitä. Juurikin näin.